striimaan Counter-Strikea. Aika paljon peliyhteisössä yllätytään, jos on naispelaaja. Että yleensä sen takia yritetään välttää kommentoimista, jos ei ole ihan välttämätöntä. Kaikki poitsut on yleensä ihan henkseleitä poksuttelemassa saman tien, että siellä on nainen. Saa kuulla kyllä aika karuja viestejä, aika seksuaalisia viestejä, jotka pitää osata blokata aika hyvin. Ja ainakin striimissä käytetään botteja tai moderaattoreita, mitä sitten viestejä blokataan. Sitten peleissä se on vähän vaikeampaa.